Tervetuloa kuuntelemaan katsomaan esitystäni Flipped Classroom, mistä oikein on kyse. Minun nimeni on Vesarinne, toimin tämän esityksen kertojana. Esityksen sisältö on seuraavanlainen. Perinteinen luokkaopetus vai Flipped Classroom? Mitä hyötyä ja mitä edellyttää opettajalta ja opiskelijalta? Flipped Classroom, Flipped Learning, käänteinen luokkahuone, käänteinen opetus. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Mistä sitten käytännössä on kysymys? Siitä vastauksia seuraavassa. Flipped Classroom vai perinteinen luokkaopetus? Flipped Classroom aloitti kehityskulkunsa vuonna 2007 ja sen perusajatuksena on se, että oppimista ei aloiteta siinä vaiheessa, kun opiskelijat tulevat luokkaan, vaan opiskelu alkaa jo ennen luokkaan tulemista. Perinteisessä luokkahuoneessa usein lähdetään siitä, että uuden oppiminen käynnistyy luokkahuoneeseen tultaessa. Perinteinen luokkahuoneopetus toteutetaan usein seuraavalla tavalla. Tämä on hieman kärjistetty esimerkki siitä. Ensimmäisessä vaiheessa opettaja opettaa ottamatta huomioon opiskelijoiden ennakko-osaamista ja ennakkotietämystä. Opiskelijat kuuntelevat ja mahdollisesti tekevät muistiinpanoja keskeyttämättä ja kyseenalaistamatta opettajan luennon antia. Seuraavassa vaiheessa opiskelijat muistiinpanojensa muistinsa pohjalta yrittävät ratkaista tehtäviä jälkikäteen. Opettaja sitten korjaa tehtävät, antaa opiskelijoille henkilökohtaisen palautteen. Sama etenemismalli myöskin tässä kuvana, joka lähtee vasemmalta suunnittelusta. Keskellä on erilaiset opetusvaiheet ja päättyy tähän kotitehtävien palautteen antamiseen. Flipped Classroom eli käänteinen luokkahuone toimii taas puolestaan seuraavalla tavalla. Opiskelija tutustuu omaan tahtiinsa opetettavaan teoriaan, joka voi olla videoita, animaatioita, nauhoitettua puhetta, linkkejä internetsivulle tai tekstiä tai jotakin muuta vastaavaa. Opiskelija voi tehtäviä tehdessään palata materiaalia, etsiä vinkkejä tehtävän ratkaisuja ja opiskelijat voivat myös ryhmissä ratkoa annettuja tehtäviä. Videot esimerkiksi mahdollistaa sen, että siihen voi aina palata pätkä pätkältä katsomaan, kuuntelemaan vinkkejä tehtäviä ratkaisuun. Ja sitten opiskelijat yhdessä opettajan kanssa tunnilla käsittelevät ja analysoivat oppisisältöjä oppimaansa. Käytännössä etenemistapa on aika pitkälti samanlainen kuin perinteisessä luokkahuoneessa. Erona toki on se, että opiskelijat ennen oppitunneille tuloa jo tutustuvat itsenäisesti opiskeltavaan materiaaliin ja oppisisältöön. Ja sitten luokassa yhdessä oltaessa käydään läpi niitä asioita, reflektoidaan, syvennetään oppimista. No, mitä hyötyä 2000-luvun oppimistaidosta ITL-viitekehyksen mukaisesti on liittyen Flipped Classroomiin? ITL-viitekehyksen mukaisesti oppimistaitoja on yhteistoiminta, tiedonrakentelu, tieto- ja viestitekniikan käyttö oppimisessa, ongelmanratkaisu- ja innovaatiotaidot, itsesäätely, taitava kommunikointi. Ja tuo kaikki on siis otettu Maria Kankaanrannan tieto- ja viestitekniikan merkityksiä oppimiselle opetukselle esityksestä, joka löytyy OPH:n sivulta tässä esityksessä näkyvästä linkistä. ITL-viitekehykseen voi tutustua taas www.itlresearch.com-sivustolla. Mutta sitten siihen Flipped Classroomiin. Hyvin suunniteltuna ja toteutettuna Flipped Classroom mahdollistaa kaikkien vasemmalla mainittujen taitojen oppimisen ja hyödyntämisen käytännössä. Hyötynä Flipped Classroom-opiskelusta opiskelijat saavatkin opiskeltavaa aiheen oppimisen lisäksi 2000-luvun oppimistaidot. Mitä tämä kaikki edellyttää opettajalta? Se vaatii perinteistä luokkaopetusta enemmän ja erilaista valmistautumista. Varsinkin jos opettaja tekee itse yksin rakentaen, kokoaa sisällön materiaalin
tehtävät. Mutta toki on huomioitava, että jatkossa opettaja voi hyödyntää jatkokehittää opetusta jo olemassa olevia materiaalitehtäviä hyödyntäen. Ei tietenkään järkevää tehdä kaikkea uudestaan ja uudestaan alusta alkaen. Vastaavasti opiskelijoilta Flipped Classroom vaatii pikkusen oma-aloitteisuutta. Eli opiskelijoilta vaaditaan uudenlaista ajattelua, koska he saa ottaa vastuu omasta oppimisestaan perinteistä opettajajohtoista opetusmenetelmää suuremmassa määrin. Ja korostan sanaa saa ottaa. Opettajan rooli opiskelijan motivoinnissa onkin ensimmäisen toteutuksen aikana merkityksellinen. Jatkossa kun opiskelijat on jo Flipped Classroomiin tutustuneet, he varmasti ymmärtää hyödyn, jonka tällainen oppiminen heille tuo. Siinä lyhyesti tiivistäen Flipped Classroom.